Huomenta vaan kaikille. Eli tänään ajattelin tehdä taas uuden My Day-videon. Mutta joo, mä lähden tekemään ampalaa. Ja mä voisin näyttää vaikka ekaksi, meillä oli uusi jääkaappi. Ja sitten, elikkä kanssa pakastin. Ja mä oon niinku, tai no uusi, se on käytetty. Käytetty, mutta meillä uusi. Ja niin eipä siinä muuta, että mä oon niin iloinen siitä, että saa jotain juttuja. Tuossa on pikku osa pois, sen takia se oli melko halpa. Tää oli melko halpa, maksoisi aika paljon. Mutta joo, elikkä tuollaista meidän jääkaapin sisällä tällä hetkellä. Elikkä meillä on vielä toi pieni jääkaappi tuolla, mikä täällä oli jo. Mutta siis nyt siellä on vielä jotain vähän tavaraa sisällä. Mutta joo. Elikkä mä oon ihan super iloinen. Me saatiin tää lauantaina. Nyt on keskiviikko. Eikö nyt on tiistai. Mutta siis mä ollaan erittäin iloisia ton kanssa. Että toni saa vähän pakastettua juttu kanssa. Ja näin ei tarvi joku päivä suunnilleen tonne kauppaan lähteä. Mutta joo, pidemmittä löpinöyttä, niin mä lähden tekemään ampalaa ja näin. Nähdään taas kohta. Okei, eli mä oon melkein valmis ampalan kanssa. Eli mulle, mä ajattelin näyttää tässä vaiheessa, kun se on sekoitettu. Eli mä teen smoothien, missä on pinaattia, yksi no aika pienehkö banaani ja sitten karpaloita. Tai noha karpaloita, cranberries. Ja sitten mä laitan vaan vettä ja zzz. Ja Chloella on kurkkua ja siskolle, mun siskolle kiitos muumilautasesta. Ja sitten Chloella on täällä tulossa tosti, eli mitä tää on, pahtoleipä tai juustoleipä, grilled cheese, dinkikö. Olisi vannut paremmin. Oho, meidän tiskit. Olisi vannut paremmin kyllä ekaksi, että niin saattaa olla muulla kuin sormilla, kun se oli vähän kuuma. Sitten mä leikkaan sen vaan puoliksi ja sitten ton tolla. Ja sitten mulla on kahvia. Ja me mennään syömään. Jam. Eli sitten ollaan syöty ja mä raapton tän joulukalenterin, tän, mikä tää on, joulukuukalenterin. Yes. Joko tosta tulee maailman kauhea tämmönen, että ha. Tai mä voitan kohta 5000 €. Voisiko olla niin? Siis tämähän niinku, siis tää näyttää niin ihanalta. Tulee vaan 3 siihen vielä. Kuinka monta päivää? Nyt tuli 19 päivää, eli sitten on vielä 12 päivää. 12 mahdollisuutta saada 3 kelloa. Mutta lyödäänkö vetoa, että ei tule yhtään mitään? No joo, katsotaan. Toivotaan parasta. Please. Hienot värit, eikö saa? Wow. Jaa, sitten on hienot. Mamma, mun tämän myr. Wow. Meillä on disco täällä. Trappe. Ja Styre? Haluaisitko Chloe tulla sanoa moi? Sano moi sitten. Kaikanana. Mitä sä sanoit? Kaikanana. Okei, no sanotaan terkut tante Nooralle, Noora tädille. Terkut Noora tädille. Kaikanana.
Ja tante Noora. Elikkä kello on nytten 20.11 ja lähdetään vielä äkkiä käymään tuolla kaupassa. Ja mä käyn nostaa kanssa ton, mikä tää on, uppopaistimen. Siis missä voi ranskalaisi paistaa. Niin mulla on ihan déjà vu, koska me ostettiin se edellinen silloin, mikä meillä oli siellä maatilalla. Niin ostettiin silloin kanssa, että kun mä olin vlogkaamassa. Niin mulla on ihan déjà vu siitä. Ja sitten niin mulla on koko ajan semmonen fiilis, että no tietenkin tässä vlogissa niin mä näytän taas, että me syödään sitten tietenkin testata, niin syödään tänään siis ranskalaisia ja sitten jotain snackkejä. Mut sit mulla on semmonen ihan fiilis, että no niin, kun viimeksi oli joku kommentti, että kannattaako syödä niitä ranskalaisia? Ja kun mä ja ei jäänyt yhtään mieleen, niin kuin, ei yhtään häirinnä vaan. Mut siis niin mulla on semmoinen olo, että no nyt ne kaikki sanoo tästä, että syötte aina vaan ranskiksi ja sillä lailla, mut ei syödä oikeesti. Me ollaan syötty, milloin me ollaan viimeksi haettu jotain ruokaa? Mulla on todisteita. Kato, mä kokkaan purjoparnakkasosekeittoa, kanakeittoa. Täällä on makaronia eiliseltä ja täällä on toissapäivältä niin riisiä. Riisiä. No ja sitten nää riisejä, kipsateja, eli kanaa. Sateista kanssikkeen kanssa. Mä kukkaan oikeesti. Ja oikeesti. Lupaan. No ja. Lopetetaan hulluttaminen. Ai vitsi, mä aloin taas kuvaamaan nyt täällä etukameralla ja mun pitää kuvata tuolla takakameralla, koska se on paljon parempi laatu. Nen kai. Mutta ja mä mennään sitä ostaa ja sitten mä käydään kanssa kaupassa, mutta ostan maitoa ja sitten pitää ostaa niitä transiksiä. Ja Chloe, come up. Yeah, alla mamma moi. Wow. Asta. Ja, då ser vi följande. Låt mig stå. Låt mig stå, Chloe. Kom. Ja, jag vet att det är mooi zijn. Kom op. Ska lukt. Chloe, kom. Kom op. Goed zo. Kom op. Chloe, ootko sä väsynyt? Oot mun mielestä kyllä väsynyt. Haha, en ottanut lastenvaunua tyttären kuljetusta varten, vaan tavaraa kuskaamaan. Elikkä me ollaan valmiita täällä supermarketissa ja Chloe tulee mukaan Hannan häyssä. Elikkä me ollaan täällä valmiita ja mä lähetän Karsen tavarakasan kanssa kotiin. No joo, toivottavasti nyt on kyllä kaikki ostettu, eli jos on hyvä, niin ei tarvitse käydä enää ennen viikonloppu, tai siis ennen ensi viikkoa kaupassa, olisi kiva. Moikka! Eli me ollaan tässä kotona, niin kuin huomaatte, ja kello on melkein 12:30, että niin, siinä meni jonkun aikaa ennen kuin oltiin kotona. Joo. Mutta eli Chloe on syömässä hunajameloonia ja hetkeksi katsomassa vielä telkkaria, että mä pystyn täällä nää jutskat laittamaan kaappiin. Ups, piti katsoa, että kuulin äänen. Eli pystyn laittamaan noin kaappiin ja siivoamaan tollaan. Ja saatiin justiin, sain nyt siinä kivan yllätyksen postissa. Eli mun täti oli laittanut kortin. Tää mun täti ja mummi on laittanut kortin. Ja sitten sain kanssa joulukalenteriarvan.
Kuka tietää, jos voitetaan vaikka, mikä täällä on iso palkinto? Onko se 6,5 miljoonaa muka? On. Mä katsoin sillä, että hä? Onko tää 6,5 miljoonaa tää isoin palkinto? Mä ajattelin, että no se on kyllä iso palkinto, kun täällä Hollannissakaan ei oo. Että tää Hollannissa on nää... No tässä on 100 000 tota, niin on tässä on palkinto. Mä katsoin, että olipa suuri palkinto, mutta se oli kokonaisuudessaan. Siis 20 tonnia pystyy tienaamaan tällä, mutta katsotaan, tuleekohan siitä se hyvä mieltä, tai tuleekohan sieltä se hyvä 5 euroa. Eli kiitos Eeva täti ja Eila mummi. Kiitos. Mutta joo, käsi tekee kipeätä, joten mutta niin lähden täältä siivomaan. Bye. Heppi lekkäri slaape. Eli Chloe on taas valveilla ja mitäs välissä niin siivosin täältä lelut ja kaikki rojut täällä vähän sen paremmin ja sitten tota niin mitäs mä tein? Niin näittekin siitä, että mitä mä tein, niin sitten tota, niin Steffi heräs, joten lötkytiin hetki aikaa tuossa sohvalla, etten ampalaa ja Chloe on nyt ollut 3 asti hereillä, että Chloe oli 2 tunnin päikkärit, se meni 1 nukkuun ja oli 3 siis valveilla, nyt kello on jo 3:30. Me syödään nyt vielä keittoa, että niin. Ei tarvi sitten illalla syödä, tai kun mä syödän snackkiä, niin sitten ei ole niin nälkäinen, ei syö niin paljon sitä. Mut joo, elikkä mulla on tota niin... Horjeet, Chloe. Joo. Elikkä mulla on purjoperuna, näkyykö? Purjoperuna sose keittoa. Toivottavasti minulta kuuluu, kun mulla oli huomasin, että mulla oli käsi just tuossa edessä. Mulla on purjoperuna sose keittoa. Olen itse tehnyt toissapäivänä, nyt on vika satsi tähän menoa ja loppu on pakkasessa. Ja silloin tein kanssa karakeittoa, eli Chloe on sitä syömässä. Näkkärin kanssa. Onks hyvää? Is lekker? Joten semmoista, että niin, meiltä tuli pakastin, saatiin vihdoin keittoa ja pitää heti pakkaseen jemmaan. Mut joo. Frityyripannu on lämpenemässä. Se oli eka kokonaan semmoista ton väristä ja nyt se alkaa muuttua öljyksi. Ja sinne meni kokonainen 3 litraa. No. Mm-hmm.
Jaa. Käytiä! Eli odotellaan, että se kuumenee. Jam, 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 jam. Jam, jam, jam. Vi heeft die dijk gemaakt. En vis? Nee, vissen zwemmen in het water. En vogel dan? Nee, vogels vliegen in de lucht. Ben jij een muis? Haha, nee hoor, mijn naam is Mol. Ik graaf tunnels onder de grond voor mijn lol. Elikkä kello on 12:30, Stefi lähti 2 tuntia sitten suunnilleen töihin. Ja mä oon tässä vaan pötkytellyt sohvalla ja sitten aloin editoimaan tätä mun enkunkielistä mukbangia. Hi everyone! So, welcome to my official first mukbang. Hi guys! Ja tällaita menee usein, että ne muuttaa tätä alkumaneen kertaan, koska usein menee sanat sekaisin ja näin päin pois. Eli tätä olin tässä alkanut kuvailemaan, tai kuvailemaan, editoimaan. Ja käyn tässä näin tällä. En tiedä näkyykö minkä verran näyn täältä, mutta siis tätä aloin kuvailemaan. Tätä aloin editoimaan ja niin, eipä tässä mitään muuta, että en tiedä jaksaanko näin kauaa editoida, koska mä oon ihan poikki ja niin, mulla ei tee mieli katsoa itseäni enää tässä ruudulla jotenkin enkkua tönköttäen. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit videosta ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!